Joo, tässä taas. En ole varma, onko tämä pakolaiskiintiön nosto 1500 sitä tuhannesta Afganistanin tilanteen vuoksi vastaus tähän mahdolliseen hybridihyökkäykseen, mikä ehkä tehdään laittomilla siirtolaisilla. Eli tämä onkin vähän mielenkiintoinen tilanne, mitä hallitus on nyt tekemässä. Eli pakolaiskiintiön nosto 1500 ensi vuonna sinänsä. Eli historiallisen korkealle tasolle tässä vaiheessa nostettiin, että Afganistanin kriisin takia sinänsä. Ja hallitus on näin päättänyt sinänsä. Tässä vain perussuomalaiset tietenkin nosti meteliä, etupäässä ne kohdistaa sen keskustaa sinänsä. Ja minua hieman ihmetyttää, minkä takia keskusta tällaista hyväksyy. Mutta ehkä keskustassa on oikeasti laskettu, että sen kannatus ei enää pysty tippumaan. Että siellä on vain ne ydinkannattajat jäljellä, että jotka äänestää tottumuksesta vanhoja tuttuja poliitikkoja, jotka on paikallisia ja muita vastaavaa. Koska ehkä ei niillä ole ketään muuta äänestää sinänsä. Eikä ne laskee sen varaa sinänsä. Tai ei, tässä on joku muu lehmänkauppa. Sinänsä vähän yllättävä päätös tällaisesta nostosta, jos se nyt menee läpi sinänsä. Mutta nähtävästi hallitus on päättänyt ja luultavasti vihreät on valmis kaatamaan hallituksen, jos näin käy. Ainakin mulle on jäänyt sellainen vaikutelma. Aina Haavistoahan ne ei halunnut, jo, että Haavisto joutuisi pulaan, niin oli valmis puolustamaan sitä viimeiseen asti. Että sinänsä täytyy muodostaa myöntää. Vihreät ainakin seisoo periaatteidensa takana. Ehkä ne on vähän huonosti ja, niin kuin perusteltuja tai muita vastaavaa tavalliselle kansalle, mutta ne uskoo niihin, tähän ideologiaan ja tähän omaan näkemyksensä. Eli no, ei voi muuta sanoa, että ainakin ne on valmiina menemään niin kuin syteen tai saveen tässä vaiheessa. Kuinka moni muu poliitikko tai poliittinen puolue on valmis tekemään näin? Ei kovinkaan moni. No, tässähän on sitten kai vähän mielenkiintoista tulevaisuutta. Jos oikeasti alkaa tulla niin kuin rajan läpi enemmän ja enemmän niin kuin siirtolaisia sinänsä entistä enemmän määrin. Ja kaikki hakee turvapaikkaa tai muita. Johan oli se saksalaislehden juttu, että pyritään Saksaa tai Suomeen. Suomessahan tämä poistettiin, mutta en tiedä mikä tässä on. Johan on ennenkin nähty, että poliitikot valehtelee vähän saadakseen asian näyttää paremmalta tai peiteltääkseen jotain. Saa nähdä. Tämä on nyt tämän hallituksen päätös tässä vaiheessa, tai ainakin esitys. Katsotaan nyt, että miten vahvasti se menee eteenpäin. Ehkä niin kuin mä sanoin, keskusta luulee, että sen kannatus on tullut lattiaan sinänsä. Näyttää, että se on tasaantunut, se tipahtaminen, ja tässä se on. Se kannattajat kannattaa sitä, koska mitä muutakaan voisi tehdä. Ei ne ole täysin hylänneet niitä. No, siniset sai silloin, kun ne erosi perussuomalaiset äkkiä. Se oli kyllä poikkeuksellista, mutta ne havaitsivat, että kukaan ei halunnut äänestää heitä, ainakaan merkittävissä määrin, ja he tipahti kokonaan ulos. Se oli heille sinänsä sokki sinänsä. Mutta keskustellaan pitkät juuret, ja maassa on paljon eläkeläisiä, jotka on valmis äänestämään niitä kai hautaan asti sinänsä, vaikkei välttämättä enää niin paljon kannata sinänsä. Ja vihreät, niillä on vakaa kannatus, niiden kannattajat haluaa tätä, ne on valmis ajamaan. SDP ja vasemmisto sinänsä, ne tietää, että ne saa Euroopan keskuspankilta rahaa, jolla pakolaisten ja siirtolaisten aiheuttamat kulut voidaan lainata piiloon sinänsä, ainakin hetkellisesti. Tietenkin nyt inflaatio on karkaamassa, että siitä tulee hemmetinmoinen ongelma. Tällä tavalla pystytään peittämään se hinta, mikä tässä tulee. Tässä jotkut sanoo, perussuomalaiset ainakin puhuu, että tämä olisi niin kuin elinkaarena 225 miljoonaa euroa sinänsä, jos nämä mitä 450 afganilaisen lisävaikutus olisi tällainen, kun se oli 1050 edellisen kerran, nyt se on 1500, eli satoja miljoonia sitten lisää on maksettavaa. Mutta niin kuin sanoin, SDP ja vasemmisto ja hallitus tietää, että Euroopan keskuspankilta saa rahaa halvalla, niin ne pystyy peittämään tämän. Mutta niin, tämä täytyy ihailla niin kuin hallituksen ja vihreiden kai sinänsä vakaumusta. Ne on valmis menemään ihan niin kuin syteen tai saveen tämän takia. Sitä ainakin täytyy ihailla, vaikka ehkä hyväksyisikään tai on niin innostunut näistä päätöksistä. Tässä kaikki. Jatko.